Hyvät suomalaiset katsojat eri puolilla maailmaa. Jälleen on vaiherikas vuosi takana päin, tällä kertaa kalenterivuosi 2017. Vuosi alkoi Suomessa kahdella kuntaliitoksella. Toinen niistä oli Satakunnassa ja toinen Pohjois-Savossa. Kaksi muuta rahapeliyhtiötä liittyi Veikkaus Oy:hyn. Sosiaali- ja terveysjärjestöjen avustuskeskus aloitti toimintansa. Paljon väiteltyjä maakunta- sekä sosiaali- ja terveydenhoitoalueiden uudistuksia jouduttiin teknisistä syistä lykkäämään siten, että maakuntavaalit lykättiin lokakuuhun 2018 asti ja sote-uudistus tammikuuhun 2020 asti. Hitaasta talouskasvusta huolimatta Suomen virallinen työttömyysaste aleni 7,1% marraskuussa 2017. Työttömiä oli siten rekisteröity olevan noin 190 000. Taloudellinen eriarvoisuus ikävä kyllä on entistä enemmän todellisuutta monien suomalaisten elämässä, minkä pelätään vähentävän yhteiskuntarauhaa ja entisestään heikentävän monien suomalaisten luottamusta poliitikkoihin, virkamiehiin ja talouselämän johtajiin. Maahanmuutto, pakolaisuus ja niin sanottu maahan tunkeutuminen, toisin sanoen laiton siirtolaisuus ja laiton pakolaisuus, ovat edelleen suosittuja väittelyn aiheita niin yksityisissä kuin julkisissakin keskusteluissa ympäri Suomen. Kaksi ääripäätä ovat kansallismieliset, kuten Suomi ensin -liike ja niin sanotut suvakit. Edellisten mielestä maahanmuuttoa pitäisi jyrkästi vähentää, eikä pakolaisia enää tulisi ottaa Suomeen. Jälkimmäisten mielestä maahanmuutto tulisi pitää ainakin nykyisellä tasolla, ellei peräti sitä tulisi lisätä. Edellisten mielestä perinteistä suomalaista kulttuuria on vahvistettava ja suojeltava, kun taas jälkimmäiset pitävät kansainvälistä ja monikulttuurista suvaitsevaisuutta tärkeämpänä. Kansallismielisesti suuntautuneiden suomalaisten poliittinen leiri jakaantui kesäkuussa 2017, kun huomattavan usein maahanmuuttopolitiikkaa arvostellut Jussi Halla-aho valittiin perussuomalaisten uudeksi puheenjohtajaksi. Väistyneen puheenjohtaja Timo Soinin karisma ja poliittinen taito olivat ilmeisesti pystyneet säilyttämään puolueen muodollisesti yhtenäisenä. Noin puolet puolueen kansanedustajista perusti Sininen tulevaisuuspuolueen. Sen kannatus on toistaiseksi jäänyt alle 3% mielipidetutkimuksissa. Toukokuussa 2017 entinen presidentti Mauno Koivisto kuoli 93-vuotiaana. Nykyinen presidentti Sauli Niinistö ilmoitti pyrkimänsä toiselle kaudelle, mutta asettui valitsijayhdistyksen ehdokkaaksi eli virallisesti sitoutumattomaksi presidenttiehdokkaaksi. Nykyisten mielipidetutkimusten mukaan Niinistö on ylivoimaisesti suosituin presidenttiehdokas. Hänen siis pitäisi voittaa presidentinvaalit suoraan jo tammikuussa 2018 eli ilman toista kierrosta. Arvokonservatiivien, siis perinteistä arvoista kiinni pitävien suomalaisten ja vapaamielisten väittelyä aiheuttanut niin sanottu sukupuolineutraali avioliitto, siis kahta samaa sukupuolta olevan henkilön avioliitto, tuli voimaan maaliskuussa 2017. Eduskunta oli hyväksynyt kyseisen lain jo marraskuussa 2014. Huhtikuussa pidettyjen kuntavaalien suurin yllätys oli vihreiden huomattava vaalivoitto, vaikka kokoomus, SDP ja keskusta pysyivät selvästi vihreiden edellä. Vastaavasti perussuomalaiset menettivät tuntuvasti kannatustaan. Elokuussa 2017 turvapaikanhakija Abderrahman Bouanan Marokosta puukotti kaksi ihmistä kuoliaaksi Turussa. Toista surmista epäiltyä henkilöä, Zuhriddin Rashidofia, etsitään edelleen. Joulukuussa 2017 Suomen itsenäisyysjulistuksesta tuli kuluneeksi 100 vuotta, mitä merkkipäivää juhlittiin näyttävästi eri puolilla Suomea.
Liikenteessä vuoden 2017 merkittävin tapahtuma Suomen alueella oli varmaankin se, että marraskuussa liikenne alkoi vihdoinkin Länsimetron ensimmäisessä osassa, eli Helsingin Ruoholahden ja Espoon Matinkylän välillä. Urheilussa Suomen suurimmaksi saavutukseksi nousi Iivo Niskasen voitto hiihdon MM-kisoissa Lahdessa miesten 15 kilometrin perinteisessä hiihdossa. Formula 1 kaudella Valtteri Bottas sijoittui kolmanneksi ja Kimi Räikkönen neljänneksi. Yleisurheilun maailmanmestaruuskisoissa Lontoossa Suomen parhaaksi suoritukseksi jäi keihäänheittäjä Tero Pitkämäen viides sija. Kristittyjen yhteistoiminnan näkyvimpiä ilmauksia olivat Jeesus marssi vappuna, Nouse Suomi-tapahtuma myöhemmin toukokuussa ja Kristuspäivä Turussa joulukuun alussa. Useat kristilliset paikallisseurakunnat ja muut yhteisöt jatkoivat maahanmuuttajien sekä turvapaikanhakijoiden ja muiden Suomessa oleskelevien ulkomaalaisten evankelioimista. Jos nimiä mainitaan, niin pastori Timo Keskitalo, joka oli pitkään Helsingin kansainvälisen seurakunnan, englanninkielisen seurakunnan pastori, mutta on nykyään Patmos-lähetyssäätiön palveluksessa. Hän pitää tärkeänä voimavarana sitä, että Suomessa on myös kristittyjä maahanmuuttajia ja lämpimästi sekä kannattaa maahanmuuttajien evankelioimista, että on siinä itsekin mukana. Hän on erikoistunut kertomaan evankeliumia muslimeille. Erityisesti Suomen kristittyjen karismaattisia piirejä järkytti toukokuun alussa pastori Patrik Tiaisen ero tehtävistään. Hän oli toiminut joitain vuosia Kokkolassa Word of Faith eli uskon sana kirkkokunnan ja seurakunnan johtajana sekä pastorina. Tiaisen eron syyksi ilmoitettiin homoseksuaalinen suhde. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun Suomessa sananjulistaja on jäänyt kiinni kyseisestä synnistä, koska vuonna 2011 entisen Nokia Missio Church kirkkokunnan johtaja, Nokian luterilaisena kirkkoherrana toiminut Markku Koivisto jäi samasta lankeemuksesta kiinni. Helmikuussa 2017 elokuvaohjaaja Aki Kaurismäki sai niin sanotun hopeinen karhu -palkinnon Berliinin elokuvajuhlilla parhaasta ohjauksesta elokuvassaan Toivon tuolla puolen. Tieto Finlandia-palkinnon voitti Riitta Kylänpää teoksellaan Pentti Linkola, Ihminen ja legenda. Linkola on tunnettu jyrkistä ympäristönsuojelua tukevista mielipiteistään. Hänen mielestään esimerkiksi maapallolla tulisi olla ja saisi olla selvästi vähemmän ihmisiä niin, että luonto ei kuormittuisi niin paljon. Siviiliammatiltaan hän on ollut vuosikymmeniä kalastaja. Vuoden kristilliseksi kirjaksi valittiin pastori Eero Junkkaalan kirja Raamattu alusta loppuun. Junkkaala toimii niin sanotussa viidennessä herätysliikkeessä ilmeisesti lähinnä kansanlähetyksen ja kansanraamattuseuran piirissä. Uuden vuoden 2018 aikana meidän on syytä niin siellä koti-Suomessa kuin täällä ulkomaillakin etsiä Jumalaa, hänen apuaan ja johdatustaan. Arvoisille videon katsojille haluan jakaa kolme raamatun kohtaa. Ja nämä sitten luen Raamattu kansalle -käännöksen mukaan. Sananlaskut luku 14 ja 34. Ensimmäinen Timoteus kirje luku 2 jakeet 1-4 ja apostolien teot luku 16 jae 31. Ensimmäisessä jakeessa todetaan: vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Sen liitti presidentti Kyösti Kallio vetoomukseensa suomalaisille, erityisesti suomalaisille sotilaille talvisodan aikana, kun hän kehoitti heitä lukemaan Raamattua. Toinen jaejakso kuuluu seuraavasti. Kehotan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta.
kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja jumalisesti. Se on hyvää ja mieluista Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Kolmas jae on lyhyt ja ytimekäs. He vastasivat, usko Herraan Jeesukseen, niin pelastut, sinä ja sinun perhekuntasi. Kaikkea hyvää, onnistumista opinnoissa, töissä ja muissa toimissa, sekä ennen kaikkea Jumalan runsasta siunausta haluan toivottaa Suomen kansalle täältä Metro Manilasta Filippiineille.